Jenna, sairaanhoitajapäivätoteutuksena. Metropolia on tosi siisti, uusi kampus, hyvät oppimistilat. Opettajat on mukavia, opetus on hyvää. Se on tosi merkityksellinen asia tässä opiskelussa. Uudet kaverit on, mikä on tosi iso motivaatio, mutta sitten myös se, että oppii uusia asioita ja pääsee tekemään sitä, mistä tykkää. Sairaanhoitaja-opiskelut on tosi monipuolisia. Olen ollut lasten kirurgisella, olen ollut käsikirurgisella, olen ollut mielenterveys- ja päihdetyön puolella sairaalaosastolla ja sitten ollut palveluasumisyksikössä vanhusten kanssa. Lastenkirurginen oli kyllä semmoinen, että se oli kyllä mahtava paikka. Kun olet sairaanhoitaja, niin aika moneen paikkaan se otetaan kyllä mielellään.